Miksi toi hohtaa? Ton voi avata. Mä en voi kävellä. Open the gift. Don't make me ask again. Mä avaan sen ihan vaan, koska sä pyysit. Mä en ikinä saa tota käännettyä. Okei, mä avasin sen. Eli moro vaan taas kaikille, se on Syrä täällä ja tänään me jatketaan Help Wanted 2. Ei ollut vaikeaa, mutta mä oon tehnyt sen miljoona kertaa aiemmin, niin miksi mun pitäisi avata se? Meillä on kohta koko peikki universumin levelit done. Mitenkä sekin pitäisikö sanoa? Meillä on enää fisifääs öitä. X määrä. Mä en tiedä montako näitä on. Täällä on kansioita vielä jäljellä ainakin. Saa nähdä. Nyt mä tiedän mitä tää toimii, joten mennään saman tien Y2 eikä jätetä yhtään aikaa hukattavaksi. Anna staff poteille välillä lepoaikaa tai muuten kadut sitä. Okei. Okay. Käytä emergency shutdownia, jos asiat menee huonosti. Great. Tota ei pitänyt tehdä viimeksi. Mä oletan, että tätä pitää tehdä nyt. Okei. Okay. You are back. Staff may become hostile. Give force breaks. Yay. If staff strike, use shutdown button. Force reboot. Shutdown. Wow. Jaffi. So. Jaffi. Well. Come on. Jaffi. Come on. Come on. Mä tarviin lisää, aika loppuu. What? Aiku, aha, sä ettes tee sitä. Mä en tiedä mitä mä opetin. Ja... Juhu! Niin. Oh. Wow! Miksi sinä olit siellä? Jos me nyt ei kyseenalaisteta tätä heti enempää. Ja me vaan tehdään tää nyt. Okei. Okay. What? Oh no, älä sano, että Chica tulee ole tässä. Sokeri. Great. Caffeine. Yeah. Mä kuulin jotain. Aikun niin mä laitan sut paussille, siksi ei toinen. Oi. Nää rupee hohtaa, kun meillä on ongelmia. Kahvia ei ole. Oh no! Niin lähellä. Man. Me tarvitaan aivan järkyttävästi. Mihin se kafiin hävisi? Wow. Ei sittenkään tarvita. Ei, tarvitaan me kuitenkin. Come on. Ei, mulla loppu taas aika. Mä tarvin yhden kahvin, mutta kun nämä työntekijät ei tee töitään. Miten tää pitäisi tehdä? Man. What? Mä kuolen kohta luultavasti tämän takia. Hei, nyt ei tarvi kafiinia. Niitä on ehkä vähän helpompi tehdä. Hopla. Mä tuntuu, että me läpäistään tää ihan kohta. Eihän tässä ollut mitään niinku kellon aikaa, vaan mun pitää vaan X määrä näitä. Oh. Return to work. Same time tomorrow. Oh. Ah, mä läpäistin just samalla hetkellä, kun kaikki meinas mennä päin. Sanoiko mitä? Ja miksi mä olen näin päin? Mä en tuu yltä noihin nappeihin. Damn you game. Mä en... Mä olen niin lähellä sitä, mutta... Ei, no niin hyvä. Mitä mä sain? Gumball Swivel Hands. Mahtavaa. Niin lähellä. Yes. Oh, peli, please, älä tee enää noin. Meillä on kaikki nyt done täällä. Joten on aika ottaa maski pois. Okei, okay, kaikki näistä on erittäin mielenkiintoisia. Mut come on. Päästään leikkiin taas Leftin kanssa ja täällä on Scrap Baby. Huh? Huh? Welcome back! The patient is prepped and ready. What the hell? Medical attention begins in 3, 2, 1. Tää ei näytä olevan hirveen hyvissä voimissa tää paikka. Beaten by bullies. Beaten by... Oh no. Great news! Due to today's successful salvage, pizza flush... What? Sorry, mut mä en nyt saanut hirveästi selvää. Nice. Ja... Oh oh. Okei, okay. Mahtavaa. Enää sun silmässä. Ja niihin tarvitti vaan hoitoainetta vähän suihkutella.
operation was a success. Yay! Okay, eka, eka done. Now, with this candy, this candy is legally binding. Mä unohdin, mitä piti tehdä. Ah, sorry. Alright. Fun. The patient is suffering from parental neglect. Jalka, käsi, sydän! Joo, oh. Mitä? Oh-oh! The operation was a success. Hey! Now, ota se! Is the patient... Ah! This candy is legally binding. Pois. Me pois. This candy is legally binding. Yum. Ai, mä en tykkää tästä yhtä. Ja taas noin verhot avautuu. Arcade-related injury. Arcade? Wow, what? Oh! Oh! Vahingossa. Nice. Mutta mä en pidä tästä ideasta. Se oli... Okei, toi oli toi oli scrap, baby. Opla! Let's go! Wow. Welp! Next scenario. The patient is suffering from... ball pit accident. Tää ei näytä ball pit accidentiltä yhtään. Oh no. Mulla on kuumetta. Voi että. Me nyt ignorataan toi sun silmäs täysin. Joukosta. Keltainen. Hei! Okei, hei, sulla on sydänongelmia. No, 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 no! Wow, sulla oli toi suus. Peli, don't try that! The operation was a success. Yay! Now, give the patient a candy. This candy is legally binding. Next scenario. The patient is suffering from beaten by bullies. I'm gonna beat you worse! Jumalan kautta! Kai mäkin saan karkkia syö joskus. Jesus. Nope. Nope, nope, nope. Back leg! Shit! Me pois sieltä, me ventteihin. Sulla kestää niin paljon pidempään tulla sieltä, okei? Okay? Joten please. Mi? What? Miten mä pidän sut hiljaisena tämän jälkeen? Mä en halua... Miks mun pitää leikata puolet sun kallostas pois? Tää on erittäin paljon hankalempi kuin mitä mä luulin tätä tulisi olemaan. Okei, okay, nyt viimeinen. Nyt kun... Mä en tiedä pitääkö tää tehdä vähän kerralla vai missaanko mä nyt tän kokonaan. Ei, mä taisin tehdä sen. Mä taisin tehdä sen. Jep. Ota kortti pois. Pistä parempi kortti tilalle. Sun kallos on poissa. Mut se ei meitä haittaa. Nope. Haluutko sä tän? Et sä sitä tarvii. Huijasin vaan. Tiedätkö, mä pilailen vaan sun kanssa. Kuka? Ei tätä osaa tarvii sun päästä. You have received your Fazbear First Aid certification. Yay. You are now qualified to administer medical support in all Fazbear Entertainment franchises. Olen vähän eri mieltä. Aivan, mulla ei ole mielipidettä tässä, selvä. Mitä mä saan?
Scrap baby! Yay! Mahtavaa. Se on done. Toi oli siistiä, toi oli pelottavaa, toi oli ohistavaa, toi oli vaikeeta. But it's done! Sheesh. Mä haluan nähdä, mikä tää on. Puppet Master. Custom yö on juuri sinua varten. No, ho. Tää on se Sister Locationi Custom Night nyt oikeesti, eikä Ennardin kanssa leikkimistä. Minireinat ja pidipäpit kuluttavat virtaa. Zäppänne. Oh no, varo Ballora. Ne musiikki soi, jos hän on lähellä. Just. What? No. Okei, sä olit siellä. Hyvä. Hienoa. What? Missä nää on? No, me hävittiin tää jo. Great. Mä luulin, että ne on nää kaksi kameraa jostain syystä. Ne ei ollu ne kaksi kameraa, sanotaanko sen verran. Tässä ei oo lukko enää. Wow. Mä hoidan tän nopeasti. Nyt mä tiedän, mitä nää tekee. Me pois. Bye bye. I don't like you. 1, 9, 8, 7. What? Ilmeisesti ei ollut oikein. Ei ollutkaan. 1, 9, 8, 3. What? Nah, se on oikein. Ha, mä sanoin. Wow. What? Huh? Miksi toi hohtaa? Ton voi avata. Mä en voi kävellä. Oh! Se oikeesti säikähti, mutta... Ei oo mahdollista, että ensimmäinen säikäytys, joka saa mut huutamaan, on ton pikkukakkiaisen tekemä. Ja miksi Puppet tuli 83:lla, kun se on se Bite of 83, missä William Aftonin poika kuolee Fredbearille? Miksi siinä on Puppet nukke? Ja siis se roskiksen tuolla mun takana näyttäisi pystyvän avata. Ja olen aika varma, tuolla on kolikko. Mutta mulla on tää tässä, en mä päin pääse sinne. Vai pääsenköhän mä? Me nyt kuollaan tällä runilla, mutta... Oh no. Tapa mut, me saadaan hieno thumbnaili. Wow! Sitä roskista ei saanut auki. Ja nyt me pelataan oikeesti tää täysillä. No ei ehkä ihan täysillä, en mä jaksa täysillä vetää, mutta... You know, silleen yritetään. I'm watching you! Sä näytät niin pieneltä tossa, mutta sä oot oikeesti ihan valtava. Tommoseks mini-animatroniikiksi. Wow! Mä en nähnyt teitä siinä! Bye bye! Oo, mä näen sutkin täällä! Hello? Wow. No. Die. Great. Miksi ei mennyt kiinni? Pois. Tos oikoon teidän kanssa. Mistä teitä tuli kaksi? Nää oikeesti yrittää. Ne ei onnistu. Nää ei onnistu. Ne ei voi voittaa. 4 AM 36 prossaa. Se on tää mahdollinen. Me voidaan oikeesti tehdä tää. Huhhuh. Aina pelottavaa avata toi ventti, koska siitä mä en oo varma milloin se lähtee pois. Au.
Oikeesti, kattokaa nyt näitä Lego-hahmoja täällä. Ne yrittää sabotoida vielä viime hetkellä, mutta ne epäonnistuu, koska wuhuu, läpi! Let's go! Ja mitä nyt saadaan tästä? What? What? Kerro. Jotain stars. What? Ai niin, mä tajusin, että koko tämän sarjan ajan mä oon ollut pois. Miten? Mä olen unohtanut ne. Mä en tiedä. Nyt ne on päällä. Great. Nam nam nam. Okei, okay, fantastic. Mä en voi ottaa sua. Mut mikä tän pointti on? Voodoo nukella puppetin maski. Mutta, tiettekös mitä mä tajusin? Mä sain kolikon. Ja mä laitan sen tänne. Vai? Missä mun kolikko? No ei se kyllä täällä ilman maskia kautta. Oliks sä et ollut kaatunut viimeksi vai mitä? Onks tää mennyt surkeampaan kuntoon viime kerrasta? Wow. Okei, siinä pelissä tää ei ollut hirveän pelottava paikka. Come get your candy here. Mut nyt mä oon VR-lasena täällä, niin tää on. Me voidaan jatkaa nyt sitä... noita... tarin... Oh, mä laitan vaikka se maski. Viepä se sinne sun... Oh wow! Se hävis. Ja se on tuolla. No mennään nyt jatkamaan sitä tarinaa. She had fallen for the friendly voice without discernment and was led astray. She had escaped before being thrown into the oven, but would have a scar for the rest of her life. Mä en tiedä mitä toi meinaa ollenkaan. Mä en halua vetää tota nyt. Ei kiitos. Ei näitäkään. No mikä toi on? End of warehouse. Tää vaikuttaa aivan kauhealta, joten me mennään tähän. Mä en pidä endoista. Opeta uudelle endolle kuinka käyttäytyä. Yhdistä oikeat käyttäytymiset korteilla. Jos tarvitset vinkkiä, paina vinkkinappulaa. Älä anna muiden endojen häiritä sinua tuntisi aikana tai juttusi aikana. Jos ne pääsevät liian lähelle, käytä fast camia. Aha. No sentään ei tarvitse tuijottaa niitä koko ajan. Here young animatronic endoskeletons tuttu learn paikka. How to associate with guests. Oh no. Motivation chips encourage our youth to one day develop a personality and become the next Freddy, Chica or TBD Pizzaplex star. TBD. Tuleva. As a blank canvas. Hetkinen, Freddy tai Chica, mutta et sanonut muita. Reveal the matching behavior cards to help them understand what is expected of them in normal everyday human situations. Do not under any circumstances show them a mismatched pair. To avoid potential tragedy, you will be shown the face up cards prior to the lesson. Teaching is simple, just remember the cards. Class Yo. Begins. Kakku, kukko. Huh? Oh. Okei, mun pitääkin katsoa teitä. Okei, no. Tää tulee olla ihan kauheeta. Ylä, ala. Tuntun. Eiku, tuntun. Yläreunat, sitten raksi, putkeen raksi, vaikka. Tuo on nyt tarpeeksi lähelle. Oh no, oh.
on stressaavaa, mä en vois puhua. Oh-oh. Yläala, yläala, raksi, päällekkäin, päällekkäin, raksi. Oh no, mä en muista missä tää oli. Wait a minute. No! God damn it! Sä et nyt, hei, rauhoitu. Mä en voi mitään, ei! No! Näin! Yes! Mä en muista. We gonna die. Oh no, wait a minute. Yes, okay. We are good! You are now teaching at a high school level. High school level. Mä en tuu muistaa näitä, kun ne aloittaa jo tässä. Vierekkäin, sit sitä päälle ja tuo laita. Nuo. Okei, vedetään nää hankalat ekana. Oh my god. Ai tää jatkuu. Päällekkäin sit siitä tonne. Okei. Tuo. Toki tää on ihan sairaan hankala. Mä en muista loppuja. Nope. Okei, tuolla on raitavihreä, keltainen. Ei väärä vihreä, perse! Älä nyt tuu noin lähelle! Oh my god. Se on done. Ekalla. This is now qualified to interact with the public. Hyvä. You must be proud. Kyllä. Oh my god. Tiedättekö, nyt mä en ihmettele, mitenkä ne tyypit ei saanut koodattua noita endoja kunnolla Security Breachissä, koska ne hyökkäs meidän kimppuun, niin ne ei selkeästi ollut fine. No. Toi on hankalaa. Mä en tiedä, kuka haluaisi tehdä tuota työkseen. DJ! Are you good man? Me tiedetään jo, että Music Man on hassu jäpä. Mä veikkaan, että me ei kyllä nyt saada tehtyä virheitä, mutta... Wow. Oh hell no! Hello, my man. Se on sama ukko, se on vaan vähän rikki. Keltainen auto ajaa aalloilla ja punaisia palloja jostain syystä. Aalloilla, keltainen. Bye bye. Wow. Wow! Miks? Ainoa syy, miksi mä en säikähtänyt tota oli, koska mä rupesin heti, mun aivot rupes heti vaan miettimään, että wait a minute. Miksi Music Man on noin pieni tossa jumpscareissa? Se naama oli aivan sairaan pieni. Tai se oli vaan minä. Okei. Vaikeustaso. Whoop. Aivan sairaan paljon hankalempi kuin aiemmin. Käy. Hit it up. Hit me. Scooby-Doo Freddy tähdet kaupunki vihreä. Scooby-Doo Freddy tähdet kaupunki vihreä. Scooby-Doo Freddy kaupunki tähdet. Freddy kaupunki. Scooby-Doo. Jaa, buddy! Still got it. Eikö vaan? Mä kaus edelleen hommani. Yeah, buddy. Mannekiini, kroksut, aalloilla, sateenkaarien kanssa. Mun mielestä oli siinä. Eihän siinä ollut väriä. Please.
Älä syö mua! Party party! Oh-oh. Se oli... Tämä... En mä tiedä! Tää ei oo oikein. Se oli mannekiini eikä Freddy... Oh no. We are dead. Freddy Aallot sähkösininen auto. Mun mielestä se on oikein, paitsi jos siinä on ne toiset aallot. Sit me ollaan ongelmissa. Yes. Hieno homma. Vihreät autot, Mario, sateenkaari ja nyt te on tuo. Nämä. Noin. Yes. Still got it. Still got it. Still got it. Vai mitä? Jep. Okei, meillä on 30 sekkaa. Vihreä, sateenkaari, sini, aallot, pizza. Noin. Bujaa, speedrun. Vai mitä? Oh, lisää, aha. Violetti, kaupunki, violetti. Violetti, Freddy. Ja ei mitään siinä. Eli okei, täällä ei ollut mitään. Noni. Se on siinä. Se on siinä ja me ollaan läpi. Vai mitä? Yeah! Oh no, lisää! Mario, sateenkaari, Freddy, violetit, autot, vihreä. Vihreä, sateenkaari, Mario, Freddy. Mun mielestä on oikein. Vai mitä? Toi on liian lyhyt. We got... Ruined DJ Music Man. Niin joo, se on ruined. Me ei vaan nähty sitä siinä ruinissa. Tää oli oikeesti siisti. Damn! Oh! Mennään Moonin kanssa leikkiin lisää vielä. Sama homma. Mut vaan paljon huonommassa kunnossa. Jesus Christ. Miten mä näen Moonin täällä nyt? Tosissaan huonommassa kunnossa. Herran jestas. Okei. Mitä sulle kävi? What the hell? Oh. Siellä. Huh. Okei, okay, mun näyttää oudolta, mutta mä en tiedä mikä sillä on. NS vikana. No niinhän se on. Wow! Mitä mä tein väärin? Et sä voinut vielä tulla hyökkää mun päällekään. Mä tein selkeästi jotain väärin, kun se valot meni pois tai jotain. Mä en edes muista mitä kävi. Oh, eli mun pitää valita nyt kumpi vai mitä? Tänne ei saa. Toi on punainen nappi päällä. Mä en tiedä mitä sulle on käynyt, se näyttää tosi oudolta. Näin. Vai? Pitääks mun jotain mukaan tehdä tässä vielä? Toi menee väärään. Mut mitä mä sille teen? What? Oh! Mä missaan ton. Välikappale oli väärin aiemmin. No. Bye bye. No niin, nyt se on meno. Wow. Hei! Cheat! Älä huija tolle. No niin, time until reset. Tää on vielä enemmän tulessa kuin viimeksi tää paikka. What? Sä et voi huija tolleen! No niin, me pois. Hus. I don't know. Moon, go away. Damn it. Se met just silleen, että mä en saa sua varmasti tuolta takaa. God damn you. Me voitettiin.
joten ihan sama. I do not care. Bye bye! Ho ho ho! Voitto! Toi ei kyllä hirveesti eronnut siitä ekaasta levelistä, et mä en tiedä. Jack O'Moon! Hyvin outo. Mä haluan nähdä sut nyt lähempää. Joo, mä kuolin sulle kerran kyllä. Olet aivan oikeassa, mutta... No niin, onkin. Kunnon Scarecrow. Okei. Vielä lopuksi mä haluaisin kiittää kaikkia mun jäseniä, jotka näkyvät tässä. Jäseneksi liittymällä sä tuet mun videoiden tekoa ja se maksaa 2 € kuussa. Liittykää ihmeessä. Mutta anyway, tältä erää olisi tässä. Eli kiitos kun katsoit videon. Muistakaa, että videosta ja tilaa kanava. Sulle yritetään lähteä ensi videossa. Moro!